Aa. Miten he jaksavat? Kyllä ne on normaalisti, jos tehdään päiväsafaria, niin ne juoksevat noin 40 kilometriä. Oi! Eihän ne nyt vielä ole kovin hyvässä kunnossa, mutta meillä kaikilla on rutiinia viime monesta talvesta. Mä ajattelin, että pitäisi olla iso koira, mutta nämä on semmoiset pienet ja jaksavat. Joo, niin. ne on, haskit on niin kehittynyt Siperiassa pehmeän lumen alueella. Ne on maratonareita. Mutta minä ajattelin, että ne Alaska-malamuutit tekevät sen. Ei malamuutit pärjää haskele ollenkaan. Eikö? Ne on liian massiivisia painavia. Väsyy heti pehmeässä lumessa. Nyt mä olen taas viisampi. Kyllä. Mahtava, niin sitten kiva. malamuuteilla on myöskin sosiaalisuusongelmia. Mutta sinä olet siellä takana, sit sinä niin kun teet myös ohjat tai... Joo, no tai... mä tätä rekeä niin ohjailen, mutta... Miten he tietävät, mihin pitäisi mennä? Ensimmäinen kierros, niin mä johtokoiralle sitten annoin aina oikeanlaisen käskyn. Ja se muistaa tämän vanhastaan. Me on täällä oltu eri tavalla mennyt se reitti, mutta... Uskomaton.